tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa pyörälenkki edessä. Sunnuntaipäivä. Haapalamatti ja Sillanpään Tero. Tuolta kohta tulee. Lähdetään yhtä matkaa tuonne Toivakaan suuntaan. Se on peruslenkki 7-5. Katsotaan onko sen mittainen vai pitempi. Yksi kahvitauko mahdollisesti. Sä äsken kuvaili pikkasen vanhaa pyörää. Focus Kaijo. Tämmönen minkä hommasi oli 2019 Tomi Kannolta Cyclecenteristä. Edelleenkin ihan hyvä. Strämin vaihteet. Ja sitten täällä on tää Karminin varja takatutka ja sitten on tää Etti 830 Karminin mittari käytössä. Ja Assioman Favero Duo pattipolkimet. Ihan hyvä setti pyöräilyä. Pärjää pojille. Meisissä ainakin pitäisi tulla ihan mukavasti. Tässä on kamera tällä kertaa myös tässäkin, että jos vähän kuvailen, katsotaan tällä. Ja sitten sitä perustikulla myös. Mutta tervetuloa uuden videon pariin. Liikkeelle vaan. Tuli tähän jo kilsan verran kotoa tähän kavalle paikalle kuvailemaan. Tero ja Matti näkyy jo tulevankin, niin lähdetään pitää sitten vauhtia. Tuolta Terosillanpää oranssi, Matti keltapaitainen. Mikäs tää Team Jumbo Visma lähtee lenkille? Uskaltauduin poikien mukaan. Sain tulla. Kiitos. Mennään sitten oikein hiljaa. Joo. Ei minä 3-4 keskariin. Joo, ei mennä. Tää on peräpitäjä. Kesä ensimmäinen. Me Toivakkaa, pari kilsaa sinne matkaa. Pidetään kahvitauko siinä Huikohelme kohdalla. Tänne on vajaa 30 kilsaa. Pojat meni autotielle, niin sen takia näkyy tuolla menevä. Vastatuulta on ollut aikalailla koko matka tänne Toivakkaa, mutta katsotaan kääntyykö sitten myötätuuleksi. Siellä menee Mattia ja Tero. Täällä vastaa itsekin autotien puolelle. Nyt lähtee kuvaukset kääntyy. Tero on kova tarve puhua. Ei, mutta Matti pitää puhua. Niin. Miten pyörälenkki on mennyt? Miika voi puhua. Miten mennyt? Mukavaahan täällä on. Hyvässä seurassa. Peisissä tulee. Toivakasta ollaan 39 kilsaa. Eikö 40? Ai niin sulla? Niin, joo. Niin, joo, meillä on yli 40. Meillä on yli.
tää huikoo helmeen, eli tää oli niinku se treffikohde tänään. Hieno. Ja sinne kesälomakohde. Niin vähän pyöräillään siinä sitten ohessa. Satku. Mulla on 75 varmaan. Ei nyt oikein innostu sitten tätä loppuvaiheessa vielä. Minä laukaan kautta. En tiedä, onko tarvetta vielä. Ja tikkumisen. Ne on peitailut siellä, niin hän tulee ihan itsestään. Katsotaan nyt. Oletko polkastu kertaa tänne? Työnnäksä vähän. Mitä? Polkastu kertaa. Mitenkin polkastu kertaa? Niin, vapaallahan mä oon tullut. Niin, vapaalla. Peitailut. Joo. Pojat tänään pullaan. Sama täällä. On hyvä. On. Olisiko tuoretta vielä? Mulla onkin kunnollinen. On aika tuoretta, niin. Tämmönen hieno. Se on kanelimukki. Kaneli. Tero jo säikähdyt, ne loppuu kesken. Tossa mulla ei jää katoa omaa. Ne oli terveätä. Ei loppunut kesken. Onko se oma banaani? On. No. Haluatko? Niin. Ei, me tarvitse. No. Eiköhän näillä energioilla pärjää. Jep. Eiköhän näitä lisää niitä pyörälenkkejä tuu Miikankin kanssa. Jos vammatilasta näyttää tällaiselta, niin kyllä tulee. Toivottavasti ei, eikö niin? No meillä ei. Niin, että pääsit juoksemaan. Kyllä, mä pärjäsin ilman poikiakin, niin, mutta... Katsotaan, minkälainen kesä on tulossa. Pyörälenkkejä, niin. Katsotaan. Kohta pyörälenkki jatkuu sitten pullakahvin jälkeen. Moi. Kun miettii sen, että vaikka ne menee hitaasti alun, mutta sitten se, kova, se loppu on se melkein minuuttia. Joo, niin esteiden kanssa. Ja esteet niin. Välissä mieti. Ei saa. Tuonne päin lähtee. Ja aata, kun... Nyt voidaan lähteä. Enkä te vaan. Ai sä et lähde. Hienojen kallisten pyörien kanssa. Eliitti. Tekstiiliurheilijat. Vai lykra se tää on toinen niinku tämmönen. Niin. Matka jatkuu, jep. Tosiaan huikohelmiä ei tonne ja lievestuu suunnalla ja kellot lähti tota päälle. Taas tuolta se zoomailee, niin minkälaisia tilastoja. 40 kilsaa tähän ja vähän yli puolen matkan. 28,6 keskivauhti toistaiseksi. Saattaa vielä vähän parantua tässä päivän mittaan.